No niin, Jumalan armo ja rauhaa, ystävät. Ja Jumalan armo ja rauhaa myös ystäville, jotka sitten myöhemmin YouTuben kautta kuuntelette, katsotte tätä meidän puhettamme. Tänään aiheenamme on kiitollisuus voimavarana. Ja aloitan lukemalla tästä mun kiitospäiväkirjasta, jossa on meidän seurakuntamme yhteisten rukousaiheiden vastauksia, niin Jumalan kunniaksi muutaman otteen. Ja kaikkiin näihin olen kysynyt luvan, että voin tässä julkisesti nämä lukea. Mauri Ruusuvirran vasen polvilumpio parani sunnuntain Jumalan palveluksessa. Sisarella oli kivulias virtsatietulehdus 2 päivää. Jeesus paransi, kun rukoiltiin, eikä hän tarvinnut lääketieteen apua. Kiitos aihe. Moni sellainen ystävä, joka ei ollut käynyt pitkään aikaan kotiseurakunnassa, on löytänyt uudestaan tien seurakuntaan. Liisa ja Kai Kuutin leivin uuni oli ollut tukossa kuukausia työntäen lämmitettäessä savut sisälle. Leivinuunin puolesta rukoiltiin, laskien kädet sen päälle ja pyytäen Jeesusta poistamaan vian. Jeesus auttoi ja uuni pelaa eikä savuta. On rukoiltu, että perhekunnista tulisi uskoon, löytäisi Jeesuksen elämänsä herraksi ne, jotka eivät vielä häntä henkilökohtaisesti tunne. Seppo Citronin 16-vuotias Richard-poika tuli uskoon ja oli rukouskokouksessa mukana. Tuli tiedonsana rukouskokouksessa, että jonkun ranteet paranevat. Katja Grönstrandilla oli ollut rannekanavan tukos ja 1,5 vuotta särkenyt rannetta. Jeesus paransi, kipu lähti. Säteen perhekunnan puolesta rukoiltiin, 2 päivän päästä tästä 3 hänen perhekunnastaan uudistui uskossaan. Tätä tekee Jeesus, kunnia hänelle. Vastaamme tässä kiitollisuus voimavarana puheessamme 3 kysymykseen. Mitä kiitollisuus on? Milloin kiittäisin ja miten kiitollisuus murtaa muureja? Ensimmäiseksi pohdimme, mitä on kiitollisuus. Elämän asenteena kiitollisuus on pohjimmiltaan tahdon asia. Kiitollisuus elämän asenteena on Jumalan tahdon mukainen lahja, jonka vaaliminen arjessa vaatii tahtoa aivan samalla tavoin kuin esimerkiksi anteeksi antaminen ja rakastaminenkin. Elämän asenteena kiitollisuus on ylivertainen ja jo ihmisen oman hyvinvoinnin kannalta tavoittelemisen arvoista. Se vapauttaa ihmisen olemaan vapaa aivan uudella tavalla. Hebrean kielen sana kiitos toda sisältää kirjaimen dalet. Dalet merkitsee muun muassa ovea. Kiitollisuuden osoittaminen avaa oven, joka johtaa uudelle polulle jonkin uuden kokemiseen. Siinä ihminen antautuu vastaanottajaksi, luopuu omasta itseriittoisuudestaan ja tunnistaa rajallisuutensa ja suostuu näkemään Jumalan luomistyön rikkautta itsensä ulkopuolella. Että se aivan kuin ovi avautuu antajan ja saajan yhteydelle luottamusta synnyttäen. Tätä on siis Raamatun kiitollisuus. Raamatussa on selvä ohje tehdä kaikki kiitollisuudesta käsin. Kuten Kolossalaiskirjeen 3. luvun jae 17 meille sanoo. Mitä teettekin, sanoin tai teoin, tehkää kaikki Herran Jeesuksen nimessä, kiittäen Isää Jumalaa hänen kauttaan. Jos olemme menettäneet
kiitollisuuden, huomatkaa, saadessamme palvella. Sehän on suurta armoa. Saadessamme palvella elävää Jumalaa, niin ei tyydytä sen asian tilaan. Meillä on lupa pyytää uutta intoa ja paloa työhön kiitoksen kautta. Siinä on avain. Se on lääke, joka on tarjolla tarvittaessa ihan meille jokaiselle. Meille ihmisillä on tietenkin myös aikoja, jolloin on surua ja paha olla. Langenneessa maailmassa kärsimys ja kipu ovat realiteetteja, joita emme pääse pakoon. Kiitollinen ja tyytyväinen asenne ei tarkoita sitä, että paha olo pitäisi kieltää. Terveeseen tunne-elämään kuuluu esimerkiksi se, että itkettää, kun on surun ja kivun aika. On kuitenkin hyvä muistaa, että Jumala on myös itse kärsinyt ja hän on läsnä ihmisen kärsimyksessä. Kärsimyksiä kohdatessamme on tärkeää tiedostaa katkeroitumisen vaara. Ei kukaan meistä ole tämän vaaran niin kuin jotenkin ulkopuolella tai niin kuin vapaa, että ei olisi mitään uhkaa. Meillä on kiusaus kiinnittää huomiota asioihin, joita olemme menettäneet sen sijaan, että kiittäisimme siitä, mitä meillä on. Eikä ystävät tyydytä vain istumaan taivaallisten aarteiden arkun päällä. Tämmöinen kielikuva. Ihmetellen hengellisen elämämme tyhjyyttä ja tylsyyttä. Noustaan ja katsotaan siis, mitä siellä taivaallisten lahjojen aarrearkussa on sisäpuolella meille varattuna. Ihan itse kullekin. Vuosia sitten Tommin kanssa opeteltiin kiitollista asennetta. Ja täytyy myöntää, että edelleen me opetellaan. Keskeneräisyys on osa ihmisyyttä ja sen hyväksyminen tuo kummallisesti armollisuutta itseä ja toisia kohtaan. Kerran kun vuosia sitten kuljin lapseni rinnalla, tämän käydessä sellaisen tuskan läpi, josta emme selvinneet ilman ammattiapua, aloin kiittämään Jeesusta hänen läsnäolostaan, hänen rakkaudestaan, hänen kaikkivaltiudestaan, siitä, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Huomasin, että sen tuskani, joka oli ihan lävistää fyysisestikin minut, niin keskellä jotenkin helpotti olo. Asiat järjestyivät ajallaan ja opin, mikä valtavan vahvistava elementti kiitollisuus on, varsinkin tuskan keskellä. Raamatun Jumala on hyvä Jumala, silloinkin kun en ymmärrä, mitä ympärilläni tapahtuu ja miksi niin tapahtuu. Kiitollisuutta on sekin, että luotamme elämämme Jumalan kannettavaksi. Meillä on lupa ja mahtava mahdollisuus tuoda Herrallemme tiettäväksi asioita, jotka painavat mieltämme. Pyytäminen ei ole kiittämättömyyttä. Se on päinvastoin luottamista rukouksen kohteeseen, Jeesukseen, Kristukseen. Olemme huomanneet, että kiitollisuus on siis asenne. Kun siihen pääsee, vaikeatkin asiat ja tilanteet tuntuvat helpommilta kohdata. Ei se siis ole todellakaan aina helppoa, mutta helpommilta kohdata. Emme aina voi valita elämän tilanteitamme, mutta voimme valita, miten suhtaudumme siihen ja mitä ajattelemme. Paavalin kirjasta Filippiläisille 4:8. Filippiläiskirje luku 4:8. Kaikki mikä on totta, mikä kunnioitettavaa, mikä oikeaa, mikä puhdasta, mikä rakastettavaa, mikä hyvältä kuuluvaa. Jos on jokin avu ja jos on jotakin kiitettävää, sitä ajatelkaa. Toiseksi pohdimme,
Milloin kiittäisimme? Raamattu antaa selvän vastauksen. Ensimmäinen tessalonikalaiskirje, luku 5, jae 18. Kiittäkää joka tilanteessa, sillä sitä Jumala tahtoo teiltä Kristuksessa Jeesuksessa. Ja oikein katsoin, mitä sana elämään kommentaari Raamattu sanoo tästä Raamatun kohdasta, ja sieltä löytyy tällainen teksti. Paavali tiesi, millaisessa tilanteessa tessalonikalaiset olivat. Elämä ei ollut helppoa, mutta siitä huolimatta hän kehotti kiittämään joka tilanteessa kaiken keskellä. Kun kohtaa vaikeuksia, voi olla kiitollinen Jumalan läsnäolosta ja kaikesta hyvästä, mitä hän antaa ahdistustenkin aikana. Merlin Charters kertoo mielenkiintoisen tilanteen kirjassaan Kiitoskirjat. Eräs aviopari kuuli hänen saarnaavan kiittämisestä joka tilanteessa ja lähti hämmentyneenä siitä tilaisuudesta pois. He olivat surreet tytärtään monia kuukausia. Tämä tytär oli passitettu mielisairaalaan ja siellä oli todettu, että hän on parantumattomasti mielisairas. Kokouspiirejä ympäri maan oli pyydetty rukoilemaan tyttären puolesta. Vanhemmat olivat joka päivä rukoilleet Jumalaa parantamaan heidän tyttärensä, mutta tytön tila pysyi muuttumattomana. Kun he ensi kerran kuulivat kehoituksen, että heidän tulisi kiittää Jumalaa tyttärensä sairaudesta, he hämmästyivät ja tulivat murheelliseksi. Äiti sanoi, olisi Jumalan pilkkaamista kiittää tällaisesta onnettomuudesta. Jos kiitämme häntä, emmekö silloin syytä häntä siitä, että hän on halunnut tahallaan satuttaa tytärtämme? Sellainen ei vastaa käsitystäni rakastavasta Jumalasta. Se ei tunnu oikealta, isä myönsi. Mutta entä jos puhuja on sittenkin oikeassa? Vaimo katsoi avuttomana miestään. En tiedä, vaimo sanoi. Meillä ei ole mitään menetettävää, vai onko? Mies näytti miettiväiseltä. No voimmehan yrittää, sitten hän sanoi. Sen jälkeen aviopari polvistui rukoilemaan ja he rukoili näin. Rakas Jumala, tiedämme, että sinä rakastat meitä ja tytärtämme jopa enemmän kuin me. Uskomme, että teet kaiken hänen parhaakseen. Niinpä kiitämme sinua hänen sairaudestaan ja siitä, että lääkärit sairaalassa eivät ole pystyneet parantamaan häntä. Ylistämme Jumala sinua viisaudestasi ja rakkaudestasi meitä kohtaan. Ja mitä kauemmin tämä aviopari rukoili sinä päivänä, sitä vakuuttuneemmaksi he tulivat siitä, että Jumala teki niin kuin oli parasta. Seuraavana aamuna sairaalan psykiatri soitti. Tyttäressäni on tapahtunut suuri muutos. Lääkäri sanoi, teidän on parasta tulla itse katsomaan. Kahden viikon kuluttua tytär pääsi sairaalasta. Vuotta myöhemmin eräs nuori mies tuli tapaamaan Sarotersia erään kokouksen jälkeen. Hän esitteli itsensä tytön veljeksi ja kertoi, että hänen sisarensa on naimisissa, odotti vauvaa ja oli onnellinen vaimo. Niin kauan, kun kiitämme ja ylistämme Jumalaa tähyilleen koko ajan toisella silmällä odotettavissa olevia tuloksia, me petämme itsemme. Kolmanneksi pohdimme sitä, miten kiitollisuus murtaa muureja. Ja jos sulla on Raamattu, voit avata sen toisen aikakirjan luvusta 20. Siellä kerrotaan Juudan kuninkaasta, Joosafatista. Siis toinen aikakirja, luku 20. Ja eräänä päivänä Joosafat huomasi, että hänen pientä kuningaskuntaansa ympäröi mahtavat vihollisarmeijat. Moabilaisten, ammonilaisten ja seirin vuoristolaisten joukot. Ja
Joosafat tiesi, että ei pieni Juuda kyenny omin voimin selviytymään. Ja tällaisen tilanteen keskellä hän sitten huusi Jumalan puoleen. Ja siellä toinen aikakirja, tämä luku 20, jakeen 12 loppuosassa sanotaan, meillä ei ole voimaa vastustaa tuota suurta joukkoa, joka on tulossa kimppuumme. Me emme tiedä, mitä tehdä, ja siksi meidän silmämme katsovat sinuun. Tärkeä vaihe Jumalaa kiittäessämme on siirtää katseemme uhkaavasta tilanteesta Jumalaa. On tärkeää huomata, että Joosafat ei suinkaan sulkenut silmiään vaaralta, joka uhkasi hänen kuningaskuntaansa, eikä ollut olevinaan kuin vihollista ei olisi ollutkaan. Hän otti tarkoin huomioon tilanteen, totesi oman avuttomuutensa ja etsi apua Jumalalta. Emme saa olla sokeita, kun pahan voimat uhkaavat elämäämme. Niiden näkeminen sellaisena kuin ne ovat antaa meille entistä enemmän syytä kiittää ja ylistää Jumalaa siitä, että hän voi vaikuttaa jopa niiden kautta täydellisellä voimallaan. Mutta emme saa masentua etukäteen, kun näemme pahan ilmestyvän elämäämme. Meidän tulee nähdä paha, tunnustaa oma avuttomuutemme, se, että emme kykene vastustamaan sitä omin voimin, ja kääntyä sitten Jumalan puoleen. Tässä tilanteessa Jumala sanoi Joosafatille, luetaan jae 15, älkää pelätkö, älkääkä arkailko tuota suurta sotajoukkoa, sillä tämä sota ei ole teidän, vaan Jumalan. Ja koen, että Jumala haluaa tänään jollekin täällä olevalle sanoa tämän saman sanan. Älä pelkää, älä arkaile, se tuli, jossa olet tänään, sen sodan voittaa Jumala. Ihmeellinen lupaus. Joosafatin ei tarvinnut muuta kuin seisoa ja katsoa, kuinka Jumala teki työtä. Niin helppoa muuten pastorin työ, jos ette tiennyt. Miten usein me yritämme omin voimin ponnistella, kun rakastava taivaan isä on vierellä ja haluaisi auttaa? Seuraavana aamuna Joosafat antoi käskyn armeijalleen, jae 21. Kysyttyään kansalta neuvoa, hän asetti pyhiin asuihin pukeutuneet laulajat ylistämään Herraa. Nämä lähtivät liikkeelle sotaan varustautuneen joukon edellä ja lauloivat, kiittäkää Herraa. Hänen armonsa pysyy ikuisesti. Tämä tapahtui suurten vihollisjoukkojen silmien edessä. Kuvitelkaa vihollisen sotajoukon ihmetystä, kun he näkevät pienen laulajajoukon marssivan taisteluun heitä vastaan. Miten Joosafatin ja hänen miestensä kävi? Edelleen toinen aikakirja, luku 20 ja 22. Samalla hetkellä, kun he virittivät riemuhuudon ja ylistyslaulun, Herra antoi väijyksissä olleen joukon hyökätä ammonilaisten, moabilaisten ja Seirin vuoristolaisten selustaan niiden, jotka olivat hyökänneet Juudan kimppuun, ja niin heidät lyötiin. Jos ymmärrämme asiat ennen kuin hyväksymme ne, emme kykenisi hyväksymään juuri mitään. Järkemme on rajallinen. Meidän on mahdotonta tajuta Jumalan suunnitelmien ja tarkoitusten suuruutta. Sinäkin saat katsoa ongelmiesi yli kohti äärettömän Jumalan mahdollisuuksia. Yhteenvetona tästä, mitä tässä tänään on puhuttu. Ensiksi, mitä kiitollisuus on? Asenne, jossa Kolossalaiskirjeen 3. luvun jakeen 17 sanoin, tehdään kaikki Herran Jeesuksen Kristuksen nimessä, kiittäen Isää Jumalaa hänen kauttaan. Toiseksi, milloin kiittäisin? Ensimmäisen Tessalonikalaiskirjeen 5. luvun jakeen 18 sanoin, joka tilanteessa. Kolmanneksi, miten kiitollisuus murtaa muureja? Kiinnittämällä katse ongelmasta ja uhkaavasta tilanteesta
Jeesukseen. Sillä Luukkaan evankeliumin ensimmäisessä luvussa ja kessa 37 sanotaan, Jumalalle ei mikään ole mahdotonta. Lopetamme seuraaviin laulun sanoihin. Kiitä vaan aina Jeesus nimen voimaa. Kiitä vaan, se tuo rauhan sydämeen. Kiitä vaan, vaikka vaikeudet painaa, niiden kautta johtaa tiesi taivaaseen. Amen. Rukoillaan ja kiitetään Herra. Onko kiitosaiheita nyt vaan ihan käden nostolla, niin Herra näkee jokaisen kiitoksen. Hän on kaikki tietävä. Herra, kiitos, että saadaan olla tässä jälleen kiittämässä sinua, riemuitsemassa, millainen Jumala meillä on. Herra, sä oot niin hyvä, sä oot uskollinen, sä oot parantaja, sä olet vapahtaja, sä olet auttaja, sä oot lohduttaja, rohkaisija. Voi mitä kaikkea sinä oletkaan, niin hyvä sinä olet, niin suuri sinä olet. Meillä on aihetta kiitoksen. Me kiitämme, kuinka tähän kiitosaiheen vihkoon, Annukan kiitosaiheen vihkoon on tullut taas ihania kiitosaiheita. Herra, anna niitä lisää. Herra, me haluamme ylistää ja palvoa sinua, suurta Jumalaamme, kuinka ihmeellinen sinä olet, kuinka suuri auttaja sinä olet. Kiitos Jeesus, mitä olet tekemässä. Myös tässä kohta alkavassa meidän yhdistyksen kokouksessamme. Kiitos Herra, että sinun kunniasi ja kirkkautesi saa ilmestyä. Kiitos Jeesus, mitä sinä olet tekemässä meidän seurakuntamme keskellä. Ja kiitos Herra, mitä sinä olet tekemässä ystävien elämässä, jotka katsovat myöhemmin tätä YouTubesta videona. Kiitos siitä Herra, että siunaat jokaista ystävää. Anna heidänkin nähdä, kuinka hyvä ja suuri sinä olet, kuinka sinä vastaat rukouksiin ihmeellisellä tavalla, voimallisella tavalla. Aamen. Taivaan Isän siunosta sinulle, joka istut täällä ja sinulle, joka sitten myöhemmin katsot tätä YouTuben välityksellä. Olemme Tommin kanssa kiitollisia teistä jokaisesta. Aamen. Aamen.